Hyvät vapauden ja kansanvallan ystävät, tänään 23. elokuuta kansainvälisenä mustannauhan päivänä Suomen antifasistinen komitea juhlistaa 5-vuotista taivaltaan. Suomen antifasistinen komitea on rekisteröity yhdistys, joka on perustettu elokuussa 2011. Yhdistyksen jäsenistö edustaa suomalaisen yhteiskunnan laajaa kirjoa. Toimintamme perustuu yleismaailmallisiin, humaneihin arvoihin ja väkivallattoman antifasismin parhaisiin perinteisiin. Mustannauhan päivää on maailmalla muistettu vuosittain monin tavoin, kun taas Suomessa se on vaiettu. Suomen antifasistinen komitea on pitkään ollut ainoa taho Suomessa, joka on muistuttanut 23. elokuuta vuonna 1939 allekirjoitusta Stalinin ja Hitlerin välisestä niin sanotusta Molotovin-Ribbentropin sopimuksesta. Tänä päivänä hiljennytään muistamaan kommunismin ja natsismin kymmeniä miljoonia uhreja. Miksi tätä päivää sitten pitää muistaa myös ja erityisesti Suomessa? Neuvostoliiton ja Natsi-Saksan sopimus Euroopan etupiiristä johti talvisotaan, mikä oli Stalinin suuri rikos suomalaista yhteiskuntaa ja kansakuntamme vapautta vastaan. Stalinin rikollinen sota vaati kymmeniä tuhansia ihmisuhreja ja ajoi 100 000 ihmiset kodeistaan Suomessa. Totalitaristinen hyökkääjä halusi tuolloin vallata koko maamme. Suomen antifasistinen komitea on esittänyt jo useamman vuoden ajan, että Suomen hallitus tunnustaisi mustannauhan päivän ja hyväksyisi sen virallisten muistopäivien joukkoon liputuspäivänä. Kiitämme Tampereen Lenin-museota siitä, että se muistaa päivää opastetulla kierroksella. Esitämme samalla, että museo nimetään uudelleen Baltian maiden tavoin totalitarismin uhrien museoksi. Tässä yhteydessä haluan onnitella Viron tasavaltaa ja sen kansaa itsenäisyyden palauttamisen 25-vuotisjuhlapäivästä, jota vietettiin 20. päivänä elokuuta. 25 vuotta sitten oikeus ja väkivallaton vastarinta mursivat totalitarismin ikeen. Tänään Viro on vapaa länsimainen demokratia, EU:n, Naton, OECD:n ja maailman kauppajärjestön täysivaltainen jäsen. Vapaa Viro on aina tukenut myös Suomen vapautta. Suomen antifasistinen komitea on pitkään muistuttanut, että Neuvostoliitto toisen maailmansodan voittajavaltiona ei ole edelleenkään kantanut vastuutaan sotarikoksista, joihin se syyllistyi miehittämässään Euroopassa. Nyky-Venäjällä sotarikollisia kunnioitetaan edelleen suurina sankareina. Nyt on kuitenkin viimeinen mahdollisuus saattaa ensimmäinen Neuvostoliiton sotarikollinen tuomiolle. Haluan myös muistuttaa Suomen antifasistisen komitean julistamasta sodasta terrorismia vastaan. Olen valtuuttanut tiedusteluosasto Safka-T:n tutkimaan suomalaisten mahdollisia yhteyksiä Venäjän harjoittamaan terrorismiin Ukrainaa vastaan. Yhdistyksemme haluaa näin tukea suomalaisten ja ukrainalaisten viranomaisten toimia terrorismia vastaan. Tue tutkimustyötämme ja kerro vihjeesi meille. Suomen antifasistinen komitean tarkoitus on paljastaa Suomessa toimivat totalitarismin kannattajat sekä heidän toimintansa tavoitteet, yhteydet ja rahoitus. Totalitarismin voimat on torjuttava ja niiden toiminta on kriminalisoitava. Suomalaisen yhteiskunnan on voitava puolustautua vierasta vääryyttä ja väkivaltaa vastaan. Kansanvalta, ihmisoikeudet ja sananvapaus tarvitsevat ja ansaitsevat puolustajansa. Kiitän kaikkia Suomen antifasistisen komitean perustajajäseniä, tukijoita ja viranomaistahoja yhteisestä 5 vuodesta. Ja kiitos sinulle, että annoit aikaasi sanomani kuulemiseen. Kiitän.